Moikka moi! Katsotaanpa nyt vähän minun työpistettä, että mikä tietysti jatkuu tänne levityksenä nurkkaan, mutta tämä on se paikka, missä minä työskentelen. Kuvia on paljon kyllä jakanut, mutta tämä on ensimmäinen video, missä nyt esittelen vähän tarkemmin, minkälaisia tarvikkeitakin minulta löytyy. Ja tarvikkeista puheen ollen, niitä on lipastossa, täällä, täällä, tuolla, ylähyllyllä kaapissa. Ja selän takana lipastossa. Mitään en myönnä, mutta voi taisin ehkä sanoa, että olisi hamstrausongelma. Eiköhän me nyt aloiteta vaan tämä kierros. Ja ihan ensimmäisenä alahyllyllä roinaa. Toiselta hyllyltä löytyy A3 paperia ja myös samat A4 koossa. Näitä käytän tussitöihin. Sitten on Inktense, vesivärit. Faber-Castellin Polychromist, ja nämä on ihan uudet. Ja sitten on kansio, missä on color chartteja, ja näitä on nyt tietysti muutama. Siitäpä ensimmäisenä Pro-markkerit, ja sitten on nuo uudet polyt, ja Inktenseekin on, ja ekolaineja en olisi kerennyt tehdä. Sitten on vesivärit, lisää niitä, Tigerimarkkerit. Prismakolorit jätin ihan tussitöitä varten talteen, että nämä käy niiden kanssa varjostamiseen. Sitten on Winsorin inkki. Niitä en ollut tehnyt ja tila olisi sitten uusille väreille. Oikein kätevä tämmöinen kansio. Täältäpä löytyy sitten kaikkea sekalaista sälää, viivottimia, liimaa. Sitten on papereita, joita käytän eri suhteen. Papereina ja semmoisina rahaakin on tuossa. Ja sitten on tusseille näitä kärkeä. Tämä on myös tosi käteviä pikkutarkka hommiin. Tämä on se minun lempikasa, eli tekemättömien töiden kasa. Siinä on uusinta sketsiä, sitten on tosi vanhaa. Suhkot uuttakin löytyy. Sitten on luonnoksia. Tässä on ikuvanha, jota aloin siirtämään isommalle paperille. Mikä homma. Onnistuuko? Onnistuu. Siellä on jotain uutta tulossa taas. Ja sieltä löytyy vähän lisää. Nämä on myös tämmöisiä vanhoja ja uudehkoja, että siitä vesiväreille tarkoitettu. Ja sitten on myös luonnoksia eri juttuihin. Sitten tabletista ei edes puhuta, että siellä on vielä ne omansa lineartit, mutta ne saa jäädä sinne. Niitä minä en nyt edes esittele. Sitten siirrytään minun suklaajemmaan. Siitä löytyy. Ja kynäkasa. Siinä on lyijykyniä, kumia, on luonnoskynää, värikynää, lyijyä, vaikka sun mitä. Rajauskyniä ja värillisiä mustia. Ja tämä on tämmöinen sekalainen seurakunta. Mä en muista, mitä kaikkea siellä on. On vaikka sun mitä. Ihan laidasta laitaan kyllä. Noin, sieltä löytyy. On paljon juttuja. Mutta kätevä peli tämmöinen pikkulaatikosto. Sitten vessapaperia, joka ei ole siihen tarkoitukseen, mihin luulette. Maskinestettä on. Sitten on puhdistusainetta, eli alkoholia dippeneille. Sitten on hienossa purkissa tsikkynät, siveltimiä, maskinestele näitä mitä liekkään ja sakset. Ja täällä on sitten ne prismakolorit, mitkä jätin jemmaan. Sitten on muistilappuja, vihkoa, ideakirjaa, kaikkea tunnusta. Tarpeellista ehkä, ehkä ei. Lidlin löytö. Täältä löytyy sitten tarvikkeita, mitä välillä käytän. Tässä nurkassa menee tosi hyvin, vaikka iso onkin. Tusseissa on markkereita, Tigerin sekä Pro-markkereita, kopikkeja ja sarpieita. Värikynät on tosiaan tyhjänä. Musteista löytyy vähäsen Winsoria tuosta ja Pilotin inkkiä ja Kohinoorin vedenkestäviä musteita. Ei montaa, mutta pärjännyt olen. Siveltimiä onkin sitten erilaisia ja kokoisia ja laatuisia. On synteettisiä ja sitten vähän huonompaa. Ja
myös tämmöisiä isoja, mitä en olisi kerennyt vielä kokeilla. Että näitä on kyllä tullut hankittua. Ja näitä on joka paikassa. Vanulappuja löytyy. Alimpana on kuosit. Jumissa täällä näin. Mitä en käytä oikeastaan ollenkaan. Pitäisi harjoitella, mutta ei vaan aika riitä eikä kerkeä. Tumputusrasvun vieressä on minun kirjakokoelma. Söpöjä. Näin piirret kirjoja. Tuo on uusin niistä. Pakko oli saada. Näitä on tosi kivaa sitten silloin tällä ostella, mutta en hirveästi. Täälläpä taas yksi laatikko tänne. Tusseja, rajauskyniä sun muita, mitä ei niin tule käytettyä, mutta on jemmassa kuitenkin, jos ehkä tarvitsen. Epäilen. No okei, stabiloita käytän. Ja pro-markkerit sitä varten, että entiset jos kuivuu tai hajoaa, niin täällä on sitten sävyjä valmiina. Ja täällä on minun ylpeyden aihe, minne keräilen toisten artistien töitä pikkuhiljaa, edes niitä postikortteja. Ja tähän minä ne ripustan ja ihailen sitten. Ihania juttuja. Tästä löytyy myös paikat uusille ekolainvesiväreille. Jotenkin oli ihan innossani, kun ne meni noihin loveihin. Ja lisää on tulossa tietysti, että mahtuu sen, minkä mahtuu. Tässä on hyvä paikka niille. Sitten on rakkaat tussini. Siinä hienosti. Halusin tällaisen, mihin mahtuu tusseja ja se vie vähän tilaa. Ja tämmönen löytyi sitten Pildemasta, että otin rasiat työkalu säilytyslaatikosta pois. Ja täällä on tämmönen hieno kahvakin todisteena, että tämä ei oikeasti ole tussiteline. Tykkäsin myös, että tähän mahtui tussit hyvin. Ja jäi uusille sävyille tilaa sekä tähän nurkkaan IP:stä tuleville tusseille. Että tämä on tosi sopiva tähän tarkoitukseen, mihin sen hankin. Ja se sopii tosi hyvin tähän. Just tähän nurkkaan, tähän pöytään, missä on tuo Lidlin laatikosto ja sitten tämä. Ja sitten on minun ihana rakkaani läppärini, että tämä on veitsiteline ihan oikeasti. Siihen oli tarkoitus ostaa läppäritaso, mutta niitä ei myyty enää, joten minä ostin 5 eurolla veitsitelineen. Ajaa ihan saman asian. Saa sen nostettua vähän tuosta pöydästä, niin on tilaa sitten piirtää. Tämä oli kirppislöytö. Pistin siihen nyt rajaustussit ja tommoset, mitä käytän eniten. En tiedä, miten kauan sitä pidän tuossa, mutta onpahan nyt. Ja ensi kevään sisustuselementti on roikkuvat vanutyynyt. Kirkasvalolamppu, ehdoton, en luovu, ihana, rakas. Tässä ylimääräinen teline kaikille ylimääräisille, mitä minä nyt näytä. Ei mitään mielenkiintoista täällä näin. Mutta vieressä on kyllä minun tabletti, kansio, missä on myös jotain keskeneräisiä töitä. Ja lipasto. Tabletti ja lipasto, kyllä. Tästä aukaistaan ensimmäinen luukku, sieltä löytyy papereita. Ja näitähän riittää. On vesivaripapereita, luonnostelupaperia, mitä kaikkea. Jotkut käyttämätön maskineistikin on eksinyt sinne ja piirtopöytä löytyy siitä. Mutta paperia siellä on. Ja kakkosluukusta löytyy skanneri, ulkoinen kovalevy ja valopöytä. Ja skannerihan mahtuisi oikeasti pöydälle, mutta se on nyt täällä piilossa. Ulkosella on videotyöt tallessa ja valopöytähän mahtuisi myös esille jonnekin. Ihan vaikka johonkin väliin, mutta sekin on täällä visusti tallessa. Punaisesta X:stä löytyy, wow, sieltä löytyy vaikka mitä. Lisäpaperia, lehtiöitä, vesivärejä, mitä en niin käytä. Sitten tämä kuuluu näille, haisee ihan älyttömän pahalle. Näiden allakin on jotain, joo, jotain kyniä, mitä en niin käytä. Lehtiöpaperia kyllä. Jätetään ne sinne, että ei katsella niitä sen enempää. Lisää lehtiöä, vesiväripaperia, myös mustaa paperia on tuossa alempana. Kyllä siellä on luonnostelulehtiöä ja vaikka sun mitä. Täältä löytyy lisää. Yritän pitää pokkani, mutta se nyt ei oikein onnistu enää. Lisää mustia lehtiöitä ja papereita ja
kaikenlaista kamaa. Sieltä ei enää niin paperia tullut, mutta on myös muuta sen tyylistä, kuten valokuvapaperia, tarrapaperia. On entisiä töitä paperilla. Sittenpä on enää jäljellä minun kaunis taideseeni, jonne minä kerään narsistisesti itseni tekemiä töitä ja esittelen niitä muille. Ei tämä nyt niin erikoinen ole, mutta hyvin toimiva ainakin itselleni. Hyvin visuaalinen, värikäs ja tarvikkeet on nätisti esillä siellä. Tykkään siitä, että ne on lähellä ja käden ulottuvilla. Pöytätasokin on hieno, se antaa kivan touchin, kun laitettiin tällainen puun näköinen fiksi tähän. Tykkään tästä tosi paljon edelleen ja se antaa myös töihin tai niihin kuviin kivan lisäyksen, kun jaan niitä tuolla sosiaalisessa mediassa. Linkki löytyy tästä alta. Jos jaksot katsoa tämän videon loppuun asti, niin iso kiitos siitä. Seuraava tulee taas sitten joskus. En tiedä milloin. Höpötellään sitten. Moi moi!